tajusin sen. Sä oot pettänyt maaton häntä Heikin kanssa. Ismo, ota isistä. Sinä turpa kiinni nyt! Tästä irti! Tapaan sun! Ossi, päästä Ismo! Etä sitä mitään pahaa, ethän! En mä voi jättää sua tongossa kahdestaan. Kyllä mä selviin. Men nyt. Selvitään Ismolle koko jutun. Se meidän Ossi olette käsittänyt väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi olitte sängyssä samaan aikaan, kun me oltiin yhdessä? Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Ja niinpä sä käytit lasulta hyväksesi. Päästäkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovälyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Lopeta! Mä olin rikki Rikun ja Annikan takia. Ossi todellakin lohdutti mua. Sillä välin, kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani. Niin...